Mä en tiedä virta pohjalta. Voi helvetti, tuut Pappulan rantaa, niin vastaan sulle muutama happo pohjalta. Sulla on happo pohjalta ja happo johteisia. Voi sanoa, että... Sä et ymmärrä mitä... Sulla on pitu hyviä pillereitä ne on. Se on pikkasen eri asia kuin näitä väestöpäästä kusipäistä. Kaikki sama mitä oli viime viikolla kun MDM ottaa sen muuta. No sä et paistunut MDM maata. Ai MDM maata. Ei me, se oli ihan eri asia. Ai MDM ja Messoliin. Se on pikkasen eri asia. MDM on se vaan meta-amfetamiinia. Messoliinihan on taas vittu hallusinogeeni.